So, attention, drivers, 30 seconds to start. 15 seconds. At the hole. No niin, siellä nyt sitten taas Tiosinen kun lähtee viemään tällä hetkaa. Päin aurinko tunnustaa Suomen lukuväneen ja sitten kaataa. Tommi Mausio siirtyy kärkeen. Marko käytö toisena, siellä on näköjään sitten myös Andres Koperetsu tullaan. Kärkikamppailu nyt kiinnostaa kuitenkin enemmän. Tommipausia johtaa 0,4 sekunnin on Marko Käyköön. Viime kierroksella kun taistelut Marko Kohtalaisen Tarvonmäkinen pausi oli ehkä viimeinen kotikenttä etuos. Kuitenkin suurin osa tämän kisan matoista on kotihallilta Raision lukion. Lahtihan on tuttuja. Nyt tällä hetkellä eroaa 0,6 sekuntia parikymppää viime kierroksella Tommi lisää etumatkaa. Kärjen takana tapahtuu, siellä on Jari Virtanen, Niko Sinerukko ja Antti Silvennoinen kolmen ryppäässä pääsuoralla. Siinä sijaan 3-4-5, ai, siinä näköjään tultiin sen verran piruettien kerää, että nostajakin päätti hiukan hiljata tuolta menoa. Tahattomasti tosin siellä näköjään nyt Niko Sinerukko suhtasi Jari Virtasesta ohi. Ja asia Tommi Pausio pyörähtää, Marko Käyppö nousee keulille. Katsotaan, pystyykö Tommi vastaamaan tähän. Nyt eroa on 0,8 sekuntia, kun viimeksi äänenpolinnilla käytiin. Nyt se on 0,9 sekuntia. Marko ei siis mielellään luovuttaisi tuota nykyistä paikkaa. Hän tykkää siellä keululla ajavattaisessa hallossa. Mikäs siellä on ajatessa? Nyt eroa on 1,1 sekuntia. Marko löysi hyvän vaihteen ja rauhallisen ladun, mitä hiihtää. Ja se valmistaa olla kaikille siis kohtalaisen nopea, kun ne tulee takkiin juuri mitään. 1,1 sekuntia edelleen ero hänellä ja Tommi Pausiolla. Kolmantena ajoa Niko Sinerua on parin sekunnin päässä Tommista. Näillä autoilla se tarkoittaa tuollaista reilua pääsuoran mittaa. Nyt on 0,9 sekuntia Tommi ja Marko Käyköön välillä. Siinä on parikymppää, siis Tommi on onnistunut nipistämään nyt 0,8 sekuntia, eli tuo oranssi, auto numero 59 johtaa. Auto on 20 musta, keulainen, keulka, kylkinen, punaperäinen auto toisena. Siinä kunhan vaan tosiaan palkkaa pitää auton. Juuri sen verran kauden on mullista, ettei osu, mutta sen verran lähettää, ettei vauhti kärsi. Siinä on tällä hetkellä 6 sekuntia, ja Tommi saavuttaa aivan silmissä. Löysi hyvä vauhdin, mutta sitten ajoi hieman oikaisuesteeseen. 0,4 sekuntia siltikin on tuo ero. Nyt Tommin täytyy vähän saada ajoa rauhoitettua, pidettyä auto hyvin linjalla. Pepo vie eteenpäin. 0,9 sekuntia tämä hyvä kenkäskän ero. Muita vastaavia haistuspäin jäädä rauhalla. Löytyy toki 3, 4 ja 5 sutsia. Okei, enää sieltä 3 ja 4 peräkkäin. Anna tilaa toki, kiitoksia Silvennoinen. Anna vielä Tommillekin tilaa, kiitos, loistavaa. Nyt saat sitten pitää sen paikan jo. Sinä voi pitää takanasi. No, ei ole pakko tietenkään. Se meni katolleen. Aulut 59.20 tämän keskivaiheella elokuvan edessä peräkana ja siinä menee kärkikaksikko. Siellä seuraavana tarjolla olisi Anders Kokaret kierroksella otettavia. Katsotaan miten tuo kaksi kappaleessa käy. Nyt Tommilla meni nuo sikansa, tuli käänneltyä vähän liikaa. Siinä otettiin hieman takkiin, eroa silti vain 0,4 sekuntia. Aulut tulevat todella peräkana. Viimeinen minuutti käynnissä. Final minute way. Arjaitaisiin ja Tommi tekee kavalan virheen. Nyt tulee kyllä melko liikaa viimeiselle minuutille ajattavaksi kiinni. Siellä sitten Jari Virtasella ja Anders Koperevilla on siinä tuo joukkokaksikon etupuolella siis omaa kamppailuaan sijasta 3. Jos Jari pitää Virtasen, niin saadaan täysin sinivalkoinen podiumi. Ei mitään paineita, mutta kuitenkin.
käynnissä laastyöri. Siinä on se meininki asema, kun tekee virheen. Tämä antaa Virtasen Jarille hieman tilaa hengittää. Mutta vain sen verran hieman, että siinä on kuitenkin kärkikaksikko hänen takanaan. Ja sitten Tommi Klausio näköjään todisti vääräksi selostajan sanat. Kyllähän tuossa vielä tuon kärjen kiinni sai. Mutta nyt lähdettiin viimeiselle kierrokselle. 3 sekuntia aikaa. Katsotaan, tuleeko viimeisellä kierroksella virheitä joko Markolle tai Tommille. Ei ainakaan vielä. Ai, siinä oli 65 tuhannesosaa kärki kaksikoneella maaliviivalla. Kaikki autot maalissa. All cars have finished. Marko käykö tämän finaaliarvon voittoon Hanne Kuropoon? Marko, mitä on finaalivuorolla?